Hirvee. Juomatessa täällä olisi Kärlensin Susumber Gin et Tonis Sosktaili. Kuulostaa hiirihavoitettu kurkunmakuinen ginpohjainen juomasekoitus. Kurkkua. Kyllä se kurkulta haisee. No, kokeillaan maistaa. Kuka on ollut niin perversi, että on tämmöisen sekoituksen kehittänyt? Myös tulla ylös. Hyi. Sanomattakin selvää, että tämä on 0/5. Hys. Sissos. Saatana. No. Olokahan ihmisiksi. Se on morjes.